koko poikee. Piirtein 60 vuotta, kun mä menin naimisiin silloin. No sehän on tullut meille varmasti 50 vuotta. No niin kauan kuin muista, kaikki ihmiseksi on oman talouteen muuttanut. Armeijasta tuli justiin. Perusti oman perheen, niin ei mun keskipojan pystynyt olemaan. Se kuuluu joka aamu. Puhelu siinä kaikista kiinnostavia. Kyllä mä sitten luen kolme hetki. Mitä on ja mikä kiinnostaa. Kisat. 32, jos en väärin muista, Ville Tuukonen ja se Tuukonen sitten aikanaan tuossa. Ei oo muistaa, että maki on 10 vuosia. Arvon kaikki tuntelta. Sairaalatyömaa Kokkolahan tulee niin iso, että siellä on, tulee ahaa. Ja kyllähän tuo sairaalatyömaa oli ja Palolan kommentit mä luen aina.